Moro, moro! Se olisi perjantai iltavuoro. Perjantai iltavuoro on alkanut joettua. Perskiläs. Laho tulee aika virusti tästä palasesta. Saanut lahonappia tiukkaa painaa. Painaa ja nyt on tullut nyt tällä viikolla aika hyvin avohakkuitettua. Ei paljon niitä saatu tehdä, mutta pitkästä aikaa tehty mukava näitäkin harvennuksia. Siinä monta kuukautta tehtiinkin. Tosi hyvä koura harvennuksiakin, vaikka se pieni puistosta harvennustakin ollut. On se nyt tietysti iso mörssäri, mutta ihan hyvä kaikesta suuruudesta huolimatta. Ei ole itsellä vissiin aika paljon ollut tuolla valokuvia, kun nyt kun plussakeleja on ja paljon lunta, niin pakkautuu tuo lumi tuohon kouraan. Kouraa aika paljon ja itselle ei ole vielä, vaikka tässä nyt on kaiken maailman kelejä ollut, mutta ei ole itselle vielä tullut vastaan sitä ongelmaa. Katsotaan, koska tullaan. Ei täällä ole kyllä tietysti luntakaan niin paljon kuin niissä, missä niitä todennäköisesti niitä valokuvia oteltua. Täällä on aika hyvä lumitilanne, että se nyt meni plussapuolelle ilma taas. Vaikka se lunta nyt vähän tuossa tuprutti, niin aika hyvin tuo lumepinta kyllä tuosta laski. Politiikasta en enempää puhumati. Ainoa nyt, että Ukraina on sitten täysmittaisessa sodassa Venäjä kanssa. Mielenkiinnolla odottaa, mitäköhän siitä nyt sit valla lähtee kehittymään, ettei se nyt kauhean hyvältä näytä. Siellä sinkkiarkkuja saadaan tiuhaa tahtia Venäjälläkin varmaan valmistaa. Vähän nyt huono tilanne nyt sekin, että niin pakotteita, kun nyt ruvetaan pläjäyttelemään, niin kuinka paljon se vaikuttaa. Tietysti tuomittava teko ehdottomasti. Eikö ne edelliset pakotteet aika paljon antanut hallaa jo noille maanviljelijöille, mutta tässä on nyt tietysti, jos jotain positiivista ajattelee, niin tässä olisi nyt hallituksen paikka tuo turvetuotanto laittaa käyntiin, jos se energiasaanti Venäjältä nyt sitten, en tiedä millaisia pakotteita ne nyt loppupeleissä meinaa tehdä. Olisi tältä hallitukselta yksi hyvä ratkaisu ainakin siihen. Tuhansia ihmisiä toimeentulo olisi taattu sen jälkeen. Tsemppi Ukrainaa ja Suomessa oleville ukrainalaisille, en kyllä ainuttakaan kyllä tämä tunne, mutta sympatiat niille.
Ei se ole hääviä siellä Venäjä. Venäjä, Valko-Venäjä, Ikea on varmastikaan asustelu. Karkuun pääsi oikein minkään suuntaan. Se on tietysti hyvä asia, että siellä nyt ilmeisesti puolustustahtoa tuntuu löytyvää. Vähän erilainen kuin näillä Allahilla. Tuli vastaan tuolla Instagramin ihmeellisessä maailmassa jossain vaiheessa sen niminen firma kuin Metsuri Trio. Siinä on peukun nostu niillä. Ei ne nyt tyttöjä enää ole, mutta tuo naisille on lähtenyt tommoseen hommaan mukaan. Ei nyt ihan ehkä se normaalein vaihtoehto nuorille naisille lähtee raivailemaan ja tuon mettää rämpimään. Oli kyllä mielenkiintoinen uravalinta ja siinä mielessä hienoa, ettei tää nyt varmasti antaa lisäpontta tuleville nuoremmille henkilöille, että jos sinne naiset lähtee sinne mettään, niin miksei sinne voisi sitten joku muukin lähteä. Peukut sinne. Tämä tsiipale alkaa käymään tästä puolen tunnin sisällä valmiiksi. Sen jälkeen olisi sitten vielä tuo peltosaarike tekemätä ja sitten jatketaan taas kohti uusia seikkailuja. Avohakkuut niissäkin luvassa. Jos jollain on tietoa, millaisaa ulkomaa englannin tai saksan tai vaikka Indokiina tekstityksen näihin videoihin, tai no itse asiassa tarvii siihen joku saksa tekstitys kysy, että saisiko näihin saksalaisen tekstityksen, mutta en ole perehtynyt yhtään siihen, että se on ihan utopia nyt tällä hetkellä kyllä meikäläisenä. Joutuu nyt kuuntelemaan tätä suomenkielistä sönkötystä. Paperiliitto päätti jatkaa. Voi vittu, ja meni väärään kanssa. No ei siihen saatana ollut edes vielä. Olisiko ollut 3 viikolla tammi-helmassa? Oliko huhtikuun alkuun, kun ne päätti jatkaa lakkoa? Siellä alkaa olemaan varmaan kans vähän tekemisen puute jo kotorintamaa, kun sitä on jo 800 viikkoa. Aletaan pian käymään lakkoa, niin toivotaan, että ratkee. Ja ajattelin olla kerrankin positiivinen ja en ajatellut haukkuu niitä sen enempää, että ei sitä tällä perjantain
perjantai viitti melto. Tossa tuli jo tutult mettaomistajalta. Tuli ansaittua viinapullo. Viinaputeli, et tota. Notta, kiitos siitä. Tuossa oli pitkästä aikaa, oliko keskiviikko, taisi olla keskiviikko, tota, oli ylispuu poistoinen. Olisit, en tiedä koskaan viimeksi tehnyt niin hyvä ylispuu poisto, että se oli kirjaimellisesti niin kuin täydelliseen aikaan tehtävä ylispuu poisto. Et yleensä on sillä, että siellä on 10 metristä taimikkoa ja aivan täyt puskaa. Nyt oli kyllä, sitä oli kyllä, olis saanut olla vaan paljon enemmän, että loppu vähän liian nopeasti. Mun piti oikein kirjoittaa johonkin lapulle ennen kuin mä aloitin, että mitä kaikkea mä tässä höpötän, mutta se nyt valla unohtui koko lapun kirjoittelu, kun rupesi katsoa seuraavaa mestaa, että mihin täältä mennään maanantaina. Sitten tuossa on vielä varastopaikkaa semmonen, että siinä ei omalla puolella niin sanotusti, niin ei ole tilaa paljon mitään. Ja tää nyt vähän iso, niin tää leimiko tai motti määrän täällä. Ja sit täällä tulee tuota 3 metristä niin paljon, että se vaatii aika paljon kuitenkin tilaa. Ja ostomies on tällä hetkellä talvilomalla tai laskettelulomaa, mikä sit mahtaa ollakin. Ja sitä ei saa kiinni, että mä en tiedä, mun tarvitsee tätä maanantaista varmaan jättää muutama tunne operaatio, että tota, saa se ostomiehen sit kiinni maanantai-aamusta. Joka tapauksessa tilaa tarvitaan lisää, niin ei sitä oikein oikee sitten tota ilmankaan pysty olemaan. Kun ei niitä oikein taivaaseenkaan pystyy, niin puita saa. No tossa on jo raja. Tuossa oli edellinen työmaa, niin toi ei pitkiä aikoihin ole tarvennut sen takia lähteä aikaisemmin pois töistä, ettei saisi lavettia. Et kyllä se yleensä on, joko sen on illalla saanut hyvissä ajoissa tai sitten sen on saanut heti aamulla. Nyt oli niin monta toi siirtoa samaaikaisesti aamulla, sitten ne oli vielä Kankaanpää suunnan. Joutui perkele lähteä sen verran paljon aikaisemmin töistä. Tuuri kaveri sai muutama tunni tehty toi töitä aamusti, ennen kuin se sai siirron, ettei sen tarvinnut. Se edellisen päivän meinaa kanssa joutui pari kolme tuntia odottelemaan lavettiin. Niin. Olisiko se sitten? Se on siinä se raja. Joo.
Niin, tuo ensin viitti, mä ajattelin, että tehdään nyt kerrankin päivä hyvä työ ja lähdetään vähän aikaisemmin. Se on meinaa pitkä aika. Pitkä aika, vaikka täällä peset ikkunaa ja huollat kone, mutta ei sitä oikein tahdo. Niin paljon löytyy, että kyllä siinä nyt tunni saa menemään, mutta kyllä se 2-3 tuntia on vähän pitkä aika. Ei täällä ole pelloillakaan, kun tota... Mitäköhän tätä olisi tätä ollut? No ei paljon. Pystykuiva koittaa sartos. Mä koitin sitä ottaa tuosta koko runkoon, mutta se katkesi tästä. Sen verran oksat jääs täällä maassa. Joo, ei se siellä kokonaan tullut vielä. No eipä täällä pellolla ilmeisesti kyllä mitään on viljeltykään. Sen verran pitkä aikaa näyttää tämäkin puutos olevan. Tokko mä sen maailma olis kaatanut, vaikka olis jättänyt siihen. Sitten on tää peltosaareke. Tää on aika... Ei nyt mikään ihmeellinen maasto, mut... Vähän kuin noit pieniä kalliotöyräitä. Kalliotöyräitä tai tommosia kallistuksia. Välillä tarvittiin sitten pellokautta ja... Välillä tarvii tehdä mettä kautta, se on vähän... Sillaista ne vähän tarvitsisi järkeille, että ajokoneelle jollain tavalla saisi järkevästi ajettua. Tässä on aika isojakin puit paikotella. Ja pitkästä aikaa sellainen maasto, missä on vähän niinku... Jopa jo kiveäkin. Nyt on ollut kyllä uskomattoman tasaisia leimikoita. Vieläkin vaan. Nää peltosaarekkeet on vähän sellaisia, että jos se on tervettä puuta, niin sit se on kuitenkin laadulta. Se ei välttämättä kauhea kaksista. Tää nyt on just kans sit semmonen. Samasta tyvestä lähtee kaksi puuta ja sit tarttis saa se johonkin oikeeseen suuntaan alkaa lähtemäänkin. Tuo haapa näyttää tuossa edes sille, että se saa jää. Linnunlaulu puuks. Sen verran näyttää olevan jotain reikiäkin siellä. Että... Jonkun pesäkolot siellä on, niin jääkö siihen katsomaan, kun keväällä saapuu, että mihin perkele on kotimettä hävinnyt. Se on todennäköisesti todennäköisesti me matkalla maailmalla sit langus. Ja tulees nyt sieltä. Vähän tuo nää maastot, ei tää nyt mitenkään nyt sen isommin hankaluutta tuo. Sitten kun tulee laatui tarpeeksi paljon ja maasto on vähän kenkkumainen, niin tulee välillä ongelma, että mihin kaikki saa mahtumaan. Tuossa ne on tietysti peltoja, että sinne tietenkin saa hyvinkin menemään.
Sitten nämä oksat on näissä pelloreunoissa näissä, niin ne on kans vähän semmosia. Ei tarvii kummanen oksa olla, mutta kun se on siinä viimeisen 50 vuotta sojottanut, niin se on meinaa harvinaisen kova se oksa. Kolauttaiset, onko kettä kotoa tuohon haapaan? Tai no en tiedä, onko. Onko tällainen talvellisia eloa? Ton kuusemään kaada sit seuraavalta uralta. Tulee sen verran tahdastua. Mänty saa jää siihen vähän niinku varjopuuks. Tämä koko sit puista, kun tulee pari kolme ensimmäistä lumppia lahoa, niin siinä alkaa mottimittari meinaa raksuttaa jonniin verran lujaa noista moteista. Lahomääräs meinaa. Olis muuten piru nättiä mettää, mut hitto kun tota lahoo vaan niin paljon. Tuolla oli joku pieni suulikin. Tai joku vanha lato tuolla edessä. On se nyt kans perkelee vaikeet välillä. Jos nyt yhtään kun tossa kuuntelin tai kyselin vähän tästä työtilanteesta. Ilmeisesti kaikesta päätellen niin meidän koneella olisi tai muutamilla koneilla ainakin olisi hyvä työllisyys. Toivotaan, että pitää paikkas, että en tiedä tarviiko jossain vaiheessa tehdä sillä, että jos nyt joku työkaveri joudutaan lomauttaa, että jos itse jää sitten vähäksi aikaa pois, jos joku toinen haluu tulla hakkaamaan, että se on vähän noloa sekin on sit, jos muutama kaveri on pois, ettei niillä sit töitä löydy ja itse hakkaat kuitenkin ihan normaalisti, se on vähän epäreilu.
epäreilua tuurikavereita kohtaan, tai tuurikavereita kuin työkavereita kohtaan. Joo, tää olisi tämmönen perjantai läjäytys tähän väliin. Tehdään ensi viikolla joku video taas jostain päin Satakuntaa. Niin, jatketaan pelleilyä.